2. Ja kaikki alkaa olla valmista. Tämän päivän nousukartilla peliin on Joppa ja otetaan pohja ja sitten viivalle. Ottelua tuomitsevat tänään tuomari kaksikko Janne Äyrinen ja hänellä parina on Kari Keskitalo. Jaus tänään 6 Ilo Moilanen, 7 Atte Yrykangas, 9 Ville Kivelä, 11 Perttu Sauvola, 13 Sampo Lahkoteläinen, 14 Samu Valtavaara, 15 Iiro Saarinen, 17 Kasperi Törmänen, 18 Antti Viiksten, 32 maalissa Joonatan Roppainen, 37 Iiro Mäkelä, 55 Jere Hautamäki, 56 Jani Meriläinen, 57 Paulus Räsänen, 77 Henrik Loukussa, 81 Tuomas Mäki ja 88 Aku Laukka. Joukkuetta valmentavat Jani Lämpsä, Mikko Saario ja Sami Heikalan joukkuejohtaja Timo Roppainen ja huoltajana Juha Moilanen. Ja jospa tänään 3 Kasper Kettunen, 4 Antoni Vänskä, 5 Rasmus Virkkunen, 7 Leo Viikkonen, 10 Eelis Karata, 11 Tuukka Fredriksson, 12 Matti Parvinen, maalivahti kaksikko 13 Joona Ilanmaa, 14 Niko Kettunen, 16 Joona Keronen, 17 Veeti Kärki, 27 Eero Tanskanen, 28 Jarkko Hyvä, 42 Tuukka Hämäläinen, 50 Tuukka Tykkyläinen, 69 Tommi Naumanen, 85 Simo Harinen, 86 Jere Mäki, 88 kapteeni Olli Kantelinen ja 99 Juuso Salomies. Joukkuetta valmentaa Petteri Kärki, huoltajina Juha Karttunen, Hannu Palvinen, johtajana Katja Salomies.